vuoden kovin kokoelma, Suomi Rock ja Kasi. Suomi Rock ja Kasi, nyt kaupoissa. Eikös tämä rändi ole hakenut mitään töitä, kun koulukin on loppu? Ei. Sen mielestä sellainen lisää niin kuin globalisaatio. Oliko sauna lämmin? En mä saanut sitten. No. Voidaan minä hoitaa sen itsekin. Hyvä ruoka. Parempi mieli. Atria. Boy huoltaa autoja ja ihmisiä. Mam na imię Darius. Maanviljelijä Darius Tropek Liettuasta uskoo voimansa kasvattaa hiukset takaisin aktivoimalla päänahkaa sähköllä. Unohda poppakonstit. Uusi Rogaine on tutkittu lääke, joka pysäyttää perinnöllisen hiustenlähdön 4 tapauksessa 5. Apteekista nyt ilman reseptiä. Tutkitusti tehokas. Rogaine. Kato, makkonen peijo. Hombre, kuis pyyhki? No ei kurjutta kummempaa. Pitäis saada uusi kiesi alle. No täältäpä se, mitä polle aitaa kaataa. Onks nettinörteillä muuten varaa? Mä kuulin, että sultakin on pulju kaatunut alta aikoja sitten. No menihän se. Mut enkä mä nyt itteni sijoittanut. Mä hajotin teollisuuden. Jahans vai niin? Onks tässä tosiaankin kaikki, mitä sulla tarjolla? No pitäis tästä nyt sulle löytyä. Meinasin vaan, jos mä ostasinkin nää kaikki. Yhdistää ostajan ja myyjän. Tämä on paikkakunta Walesissa. Ja tämä on Pohjolan uusi palvelunumero. Kumman arvelet muistavasi? Täydet 5 tähteä turvallisuudessa. Kaikkien aikojen parhaalla pistemäärällä. Uuden sukupolven Toyota Avensis. Uusi Kiilto kylpyhuonepesu suihkeena tai tiivisteenä. Tehoaineena luonnon oma maitohappo. Kiilto, puhdas koti, vetää puolensa. Kuukauden Europower-tuotteet. Legendaarinen Elmako. 2 mehevää pihviä, 2 herkullista kastiketta. Täyteläinen banaanisuklaapirtelö. Eurossa on voimaa joka ikinen päivä. Mäkkärissä. Yeah, Stuart Phelan, we're in the lift. We're stuck on 3. Look, baby's coming. Yeah, and we've got a woman giving birth to a baby here. It's imminent. No. It's a legal time of death, 12:56. Yep. Not my favourite procedure. How'd you get on with the parent? I've called them, they're on their way. She's not stable, Chris. Her BP's low, her circulation's bad. I'm not sure about this retrieval. Oh, come on, Robert. Fine, okay. But we haven't got much time. Do you want me to talk to the parent? I'll do it. Oh. Mm-hmm.
clam. Got an umbilical cord here to sort out. Here in Calcutta? Well, no, I haven't seen Amur Panthers in Calcutta, and let me tell you that basically we just, you know, when you use that word Amur Panther in India, we are not very much, you know, known to it. But we, you know, we do not have the specification of Amur Panthers, but generally we know that in our hilly regions we have panthers. Okay. And we can see them in the zoos also. Okay. Yeah. Nyt esittelyssä uusi aidosti monikäyttöinen Opel Meriva. Tervetuloa koeajolle. Opel. Fresh thinking. Better cars. Parasta autollesi jo 40 vuoden ajan. Korrek. Uusi jättispäärynä. Se on iso. Juhlavuoden Korrek-uutuudet. Kestovaha, vahapesu sekä tehopesu. Nyt Korrek-myyntipisteissä. Hei! Kongkai wa hong pei kun thai lo ni! Jepa! Kong ti len! Hei! Soita Tikkurilan maalilinjalle 010-860-8600. Maala maailmasi. Fuji Finepix 399, Fuji Digilab-kaupoista. Minä olin hohto aluvanteet ollut meres, missä sitä vetokoukkeet? Katso toh lämmintin sen sisäpi. Eikä tästä tule mitä. Jaaha, uusi ilmoituslehti Autopörssi. Ilmoita ilmaiseksi ja kuvalla. Minä näen ja tiedän kaiken. Aurinko paistaa koko kesän. Suuren seikkailun voittaja! Ennusta suuren seikkailun voittaja K-Rauta ja Musta Pörssi liikkeissä. Pääpalkintona Kimara mökki täynnä Philipsin elektroniikkaa. Mexican Brown, Mike. Looks like Krinsky was on the right track. Look at this! Welcome to Las Vegas, Jorge.
Ei voi olla totta. Tuolla menee Jenni. Eikä Jon huomaa. Jon? Moi, sulla on nyt tosi hyvä sauma, hei! Jenni, siis Jenni viime kesä vaan sun takot. Jon, en tee jotain. Jon. Kateus. Yksi Magnumin 7 synnistä. GP-klassilta. Osta Sonaran matkapuhelin liittymä, saat pyöräilykypärän. Land Rover, Suomen ostetuin isomaasturi, on aina ajonautinto. Ja Offroad-showssa näet, että vain Land Rover jatkaa siitä, mihin tavalliset katumaasturit pysähtyvät. Tule ja totea se nyt itse. Offroad-show ja Vetteri Pohjois-Suomen erämessuilla Oulussa torstaista sunnuntaihin. Tervetuloa! Neste Hiironen uudistui eduksesi. Tarjoamme vain parasta, niin sinulle kuin autollesi. Tervetuloa viihtymään entistäkin monipuolisemmalle asemalle. Neste Hiironen, täyden palvelun huoltoasema. Who's gonna answer the phone? I told you about this a week ago. Honey, will you take the baby? I'll try not to be too long. Eleanor, we're going to Boston General. Wait, is something wrong? Nothing. I need your bad cop for my good cop. Why am I always the bad cop? I'll explain on the way. No, wait. Your wife has asked me to help. He needs a diaper, okay? And if she's hungry, there's snacks in the bag.